Terve. Löytyvästen kaupasta Miirasta viimein tätä Tampereen lihajalosteen ärjyripaa makkaraa, mitä on kommenteissa monta kertaa ehdoteltu ja ei ole vaan sitten sattunut silmiin. Ja mun mielestä mä en ole tehnyt, mä oon lihajalosteen makkaroista kyllä tehnyt videoita, mä laitan tänne kuvaukseen linkkejä niihin, niin mun mielestä sillä on kyllä hyvää makkaraa ja mä sanon aina töpselimakkaraksi tuosta sijasta sanotaan töpselidokka, niin eikö tää silloin ole töpselimakkaraa? Mutta tässä on sitten, mitäs tässä oli, niitä katsotaan säkkiä sillä lailla, mitä tässä on, toi ainoa juttu, että paljon siinä on siliä. Ei tässä ole mitään sanottu, että paljon siinä on, mutta tässä on ainekset, niin kuin sianliha, naudanliha, perunajauho, kamara, suola, soija, proteiinivalmiste, mausteet, sinapisiemen, mustapippuri, valkopippuri, muskotti, pähkinä, korianteri, valkosipuli, paprika, siili. Ja sitten noita stabilointiaineita, 61% lihaprosenttia valmistettu suomalaisesta lihasta. 224 kilokaloria 100 grammassa, ei paha. Rasvaa 15 grammaa, hiilareita 4,4 grammaa, proteiinia 13 grammaa, aika hyviä, suolaa 1,9 grammaa. Että semmoset oli ne. Sitten vaan tutkitaan, mitä tää on sisältä. Tietysti makkara, mutta... Oho. Ärjyripaa, joo. Mä en muista oikein paljon tää maksoi, mutta ei tää mitään siis sillai... Ne on pikkasen aina lihajalosteen makkarat kyllä kalliimpia sillai, että... Mutta ne on kyllä mun mielestä hyviäkin, mutta ei ollut mikään sellainen järjettömän kallis. Ei tuo kyllä mun mielestä mitään näy. Hyvällä tahdollakaan mitään punaista. Tuoksukin on kyllä niin kuin aika mihato tai semmoinen, että ei oikein tuoksu miltään, mutta maistetaan. Ei ainakaan edes tuntumalta oikein tunnu mitään. Ehkä tässä niinku pikkasen, mutta tämä on siinä mielessä poikkeava kyllä lihajalosteen makkaroista, että tämä suutuntuma ei ole tässä mikään kauhean hyvä. Että ei se ole niinku jauhonen, kai mä sitä tarkoitan, mutta semmoista vähän ihmepurukumia, no ei nyt ihan niinkään, mutta se ehkä kuvaa sitä vähän. Kerrankin on silloin päin, ettei kuori jää pyöriin suussa. Nyt jää tää niinku tää makkaramassa vähän, mutta... Vai tässä mun kielellä pikkasen maistuu kyllä niinku siliikin. Semmosta niinku... Tää sopii niinku aloittelevalle silin käyttäjälle kyllä ihan hyvin. Että tässä ei oo mikään semmonen paha polte, mutta kyllä tää niinku maku on ihan... Mutta siis ei täällä ole mitään tekemistä ärjyn kanssa. Laitetaan oikein suun täydeltä, niin sillähän se maku parhaimmillaan aina tulee. Laitetaan tosta nyt sitten pari lämpösää ja... Sitten kun mä tämänkin oon oppinut nykyään, niin... Vedetään nyt sitten pieniä viiltoja, niin kyllä tässä niinku jonkun verran maistuu toi mun mielestä sili kyllä, että ei tää niinku, no, aloittelija voisi ehkä sanoa, että on vähän ärjyä, mutta kyllä tämä niin kuin sopii ihan semmoiselle
aloitteleville silin käyttäjille, että sikäli, mutta laitetaan lämpiä, katsotaan paraneeko maku. Eli taas katsotaan paraneeko maku, siis kun ei sitä katsota, vaan maistetaan paraneeko maku, koska mä tonkin opi. Kyllä ne sopivan kuumia on, että ei siinä mitään. Tuossa kun mä odottelin näitä lämpäämistä, niin kyllä tästä niin kuin jäi semmoinen pikkainen silinmaku kielen päälle, että ei tämä niin kuin sillä lailla, vaikka tuossa lukee ärjy, niin sitä odottaa tietysti, että saa heti puhaltaa, mutta kyllä tämä niin kuin normikuluttajalle varmaan on sillä lailla ärjy, mutta tästä jää semmoinen hyvä, tähän jää kuitenkin sitä makkara ja muiden mausteiden makua, tuolla jäi kylmänäkin, mutta kyllä tuntee, niin kuin, että on vähän syönyt niin kuin silitavaraa. Ja nyt tämä tulee tietysti kuumana pikkasen enemmän, mutta ei mitenkään sillä lailla, että niin paljon enemmän, että kannattaisi kauheasti hehkuttaa. Mutta olen mä edelleen sitä mieltä, että ärjysana tässä on liikaa, mutta kun tästä nyt lämpöisenä tulee kuitenkin vähän enemmän sillä lailla. Ei tämä pettymys ollut siis, ja mä en odottanutkaan mitään niin kuin supertulista, että vaan ihan ärjyä. Ja täytyy sanoa kyllä se asia, että tässä ei jää kuori pyöriin suussa, että ja suutuntumakin nyt lämpöisenä parantui vähän siinä, mitä kylmänä, koska siinä tuntuu, että jää toi tahikina pyöriin suussa. Mutta nyt kun tätä on enemmän syönyt tässä ja silloin suun täydeltä, niin kyllä tämä, niin kuin sanoisin, että tämä on semmoinen, että ei tarvitse välttämättä sinappia ja muuta. Että kyllä tässä mun mielestä toi sili maistuu aika hyvin. Tietysti sitten, jos on, sanotaan, niin kuin harjoitellut taas silien käyttöön sillä lailla, että pystyy jotain maailman tulisinta tikkaria imeskelemään, niin silloinhan tämä ei maistu tietysti miltään. Kata näillä näkymin mulla jatkoon menee, että ei tämä sillä lailla pettymys ollut, vaikka aluksi aina on, kun mainostetaan kaikkea, niin kyllä tämä niin kuin sanotaan, ei ole tullut sinappika mieleen tässä kohtaa. Kyllä mä suosittelen tätä maistaa siis. Kyllä tässä ainakin mun suussa tuntuu ihan semmoinen kohtuullinen polte. Että välttämättä semmoiselle, kuka ei niin kuin, kelle on sili liian väkevää, vaikka olisi mietokin, niin sillä tämä varmaan on ärjyä semmoiselle henkilölle, mutta kun tämä mulle jatkoon menee suosittelen, mä maistan, että ei siinä mitään. Mutta tämmöistä taas sitten tällä kertaa. Kiitos kun katsoit ja ei kai tässä sitten taas muuta kuin morjens.